Sain tältä kurssilta itse tosi paljon uusia näkökulmia siihen, miten usko, psykologia ja toisaalta myös ihmisen kokonaisvaltainen hyvinvointi liittyy toisiinsa. Mä kävin tämän kurssin sellaisesta paikasta, missä mä pohdin paljon sitä, miten ihmismieli ja sen toiminta voi olla yhteensopivaa hengellisen todellisuuden kanssa. Onko kaikki hengellisenä koetut asiat aina hengellisiä ja milloin taas myöskään tiedettä ei tarvitse käyttää pois selittää hengellistä todellisuutta. Tämä kurssi tarjosi tosi ihanan paikan pysähtyä reflektoimaan hengellisyyttä ja siihen liittyviä kysymyksiä, esimerkiksi asioita kuten, että mikä on Jumalan ääni tai miten erilaisiin hengellisiin kokemuksiin pitäisi suhtautua. Tämä kurssi antaa myös hyvän kriittisen ajattelun pohjan. Kiinnostavinta tällä kurssilla oli se, kun me käsiteltiin tieteen ja uskon yhteensovittamista. Jumala itse asiassa oikeasti toimii myös niiden tavallisten inhimillisten prosessien keskellä, joita just tiede tutkii. Mä voin tarkastella ihmisyyttä ja sen psykologista puolta samalla täysin luottaen Jumalaan ja siihen, että hän on syystäkin luonut meistä tällaisen psykofyysisen kokonaisuuden, jota hän käyttää ja jonka kanssa hän vuorovaikuttaa. Oivalluskurssilla oli ehdottomasti se, että kuinka paljon meidän kognitiiviset prosessit oikeasti vaikuttaa meidän uskoon ja maailmankuvaan. Ja jokainen meistä kokee myös Jumalan eri tavalla johtuen just siitä, että meidän mieli ja kognitio on ihan erilainen ja se toimii eri tavalla, joten meidän ei jokaisen tarvitsekaan kokea Jumalaa samalla tavalla. Ja tämä toi myös sellaista armoa siihen omaan uskoelämään, että hei, että mun ei tarvitse kokea samalla tavalla Jumalan puhetta tai rukousvastauksia kuin monet muut. Tällaiset tiedot auttaa meitä kohtaamaan itseämme ja toisiamme myötätuntoisemmin ja ymmärtävämmin. Näitä asioita me saatiin pohtia tosi luottamuksellisessa ja turvallisessa ilmapiirissä, jossa oli tilaa kaikenlaisille ajatuksille ja tunteille ja kokemuksille, mikä oli tosi arvokasta. Saatiin oppia uusia asioita, mutta sitten luoda myös sitä omaa ajattelua. Saat tulla niiden ajatusten kanssa, mitkä sulla on. Nuorisotyöntekijänä ja seurakunnan työntekijänä, mä uskon, että se voi antaa sulle lisää evästä siihen, että sä voit vastuullisesti toimia ensinnäkin itseäsi kohtaan ja sitten toisia kanssa kristittyjä ja muitakin ihmisiä kohtaan. Joten jos sua kiinnostaa esimerkiksi terve karismaattisuus tai hyvä hengellinen ajattelu tai tasapainoinen uskonelämä, niin toivottavasti me nähdään just sut mukana. Tervetuloa!